ajaja esittelyssä. Ja aloitetaan U21:stä numerolla 2 Joa Partanen Kuusankosken moottorimieskerho. Ja numerolla 3 Vili Mattila Kauhajoen moottorikerho. Ja sitten paikallista väriä, jota edustaa Jesse Mustonen Varkaus Racing Team. Sitten numerolla 5 Mika Loppi Seinäjoen moottorikerho. Mika Loppi on viime vuoden SM-hopeamitalisti. Ja sitten numerolla 6 Timo Lahti, Kuusankosken moottorimieskerho. Timo Lahtihan on hallitseva U21 Suomen mestari. 7 Jiri Nieminen, Salpausselän moottorikerho. Ja numero 8 Porin moottorikerho. Jere Lehtonen. Ja sitten lähdemme kansalliseen listalle. Numerolla 1 Simo Pulli, Karhulan moottorikerho. Ja sitten numero 3 Janne Nyymän, Hyvinkään moottorikerho. Numerolla 4 Teemu Lahti, Kuusankosken moottorimieskerho. Numerolla 5 Aarni Heikkilä, Hyvinkään moottorikerho. Numerolla 6 Aki-Pekka Mustonen, Varkaan Racing Team. Numerolla 7 Marko Suojanen, Forssan moottoriseura. Ja numerolla 8 Varkaudessa ajaja-oppinsa ottanut Kalle Katajisto edustaa Salpausselän moottorikerho. Esittelyt on esitelty ja eikö tosi toisi. No niin, ja kahden vahdin paikalle ja sitten testataan ritsat, että ne toimivat. Thank you.
finaali. Punaisella värillä Kalle Katajisto, sinisellä Appe Mustonen, valkealla Marko Suojanen, keltaisella Teemu Lahti. Mika Loppi, Seinäjoen moottorikerho. Ja kolmantena Jyri Nieminen, Salpasselän moottorikerho. Ja SM-hopeaa vuodelle 2013 Jesse Mustonen, Varkaus Racing Team. Ja Jiri Nieminen hän pokkasi SM-pronssimitalin. Ja sitten vuoden 2013 U21 Suomen mestari Timo Lahti, Kuusenkosken moottorimieskerho. Sitten sieltä pikkuiset ruiskutukset ilmoille. Ja kakkosena Appe Mustonen. Ja tämän päivän kuningas Kalle Katajisto, joka myös samalla kuittasi tämän superfinaalin voitokin itsellensä. Ei mitään. Kiitos. No niin. Tämä rata oli hieno. I don't know.